näkyy kuntamarkkinat on täydessä vauhdissa ja puolipäivä on kuntamarkkinoita takana. Messupomo, jossa on sanonut, niin Maritta, miltä näyttää? Se näyttää kyllä älyttömän hyvältä. Täällä on ollut paljon ihmisiä, täällä on käynyt vilkasta keskustelua, täällä messutilat pursuaa, kaikki tuntuu tyytyväiseltä. Tämä on aika iloinen tunnelma, siis ketä on nähnyt ihmisiä, että ihmiset on hyvällä tuulella. Mistä se kertoo? No varmaan siitäkin, että kunnissa on hyvä tunnelma kaikesta huolimatta tällä hetkellä, mutta varmaan siitäkin, että juttelin tuon asiakkaiden kanssa, niin ne sanoivat, että tänne on kiva tulla vuodesta toiseen, kun tietää, että kollegat tulee ja tänne tullaan verkostoitua ja tapaan kollegoita. Eli siis kävijöitä on sitä vauhtia tullut, kun odotettiin. Näin mä luulen. Mä en ole vielä käynyt katsomassa rekisteriä, mutta tää näyttää sieltä, kun katselee ympärilleen. Huomenna voi tulla, jos ei tänään ehdi, eiks niin? Joo, huomenna kannattaa tulla heti taas 9 aamulla. Mun on nyt pakko kysyä sulta, jos mä oon messupomo ja sä oot kuntaliittopomo, niin sä olit viime kerralla vähän niinku vierailijana, nyt sä oot ollut oikein hommissa täällä, et miltä se nyt tuntuu? No tietysti nyt kun on töissä päällä, ja viimeksi on niinku vierailija, niin siis se suhtautuu vähän eri tavalla, mutta että on... Pyrin kiertämään kaikki osastot, vielä en ole päässyt kiertämään kaikki osastoja, mutta että nyt tosiaan katsoo eri silmin tätä ja näkee, että aina niin kuin yllättää tämä, että miten tästä autohallista, missä munkin auto on parkissa päivisin, niin tulee messuosasto, että se on jotain ihmeellistä. Että hienoa työtä olette tehneet. Kiitos. Kerron vielä sitten, kun mä en ehtinyt sitä puoluejohdon paneelia kuuntelemaan loppuun asti, että oliko siellä sähäkkä ilmapiiri loppuun asti? Puoluejohtopaneeli vähän semmoista, että poliitikot tietysti vastaa niihin kysymyksiin, mihin haluaa, eikä välttämättä niihin, mitä ehkä esitetään. Mutta se on ihan hyvä, ja sanotaan nyt, kun et päässyt kuuntelemaan, niin yksi juttu, että just me Kuntaliitolla on pidetty esillä sitä, että kunnilla olisi enemmän roolia nyt ja tulevaisuudessa työllisyysasioissa. Eli monet esimerkiksi kaupungit haluaisi hoitaa ne itse, ja sitä tuolla paneelissakin vähän tivattiin, ja nyt näytti siltä, että kaikki poliittiset puolueet, jotka oli paikalla, oli sitä mieltä, että kunnilla voisi olla enemmän tulevaisuudessa vastuuta työllisyysasioista. Ja mun mielestä oli hyvä viesti kunnille siitä, että ehkä tämä saadaan käännettyä nyt tämä ilmapiiri tässäkin asiassa parempaan suuntaan. Ja se on ehkä osavoitto tuossa paneelissa. Mitäs tässä on tänään näin, mitäs huomenna erityisesti? Huomenna heti 9 aloitetaan sitten sotella. Soteen mennään. Soteen kohti. Sotella voidaan jatkaa ja jos joku on tosiaan kiinnostunut, niin täällä on erittäin huikea määrä ajankohtaista ohjelmaa, että ei muuta kuin tervetuloa huomennakin kuntamarkkinoille. Tervetuloa.